Emma, sinä olet lähempänä. Voisitko olla auttaa? Mun hammasta ainakin puuttuu. Eikö hammasta ole? Emma, Ellen, kumpi vaan. This is my phone. Voisitko? Mitä? Hakea mun meikin puolesta. En mä voi. Mua nukuttaa. Sun pitää pistää vielä hampaat. Ellen! Poo! Ja Emma on tossa. Näkee se. No niin, minne sä kuvaat? Ihan itselläni vaan mikä tuossuksen. This my Sofialle on tapahtunut. Ei toi oo se Sofia. Kuka? Toi on se paha. Se, joka alun teki toi Niin, siitä muuttuu tollanen. Totta se näytti alun perin. Sekin sai lumauksen. Robotti. Oi kiitos. Toi on se Sofia. Missä? Tossa. Oikeesti. Missä vaiheessa mä annoin sulle luvan ottaa sen? Missä vaiheessa kuule? Senkin reeniä. Itke rauhassa. Että kun on läskiltä. No eikä näitä kun se on. Ai toi Voitko viedä roskiin kiltti? Ai toi mummo. Joo. Voisiko viedä toi roskitse? Onko minä tiedä missä on roskis? Sinne alle. Mutta I don't know where is the roskis. So not my problem. If I don't know something, I don't do it. I need to learn. I don't have to learn because it's so easy. Rouva Suliman on tästä hyvin mielissään. Anna anteeksi sun. Let's go and brush teeth. Keittiössä tikitti se kello silleen pelottavasti. Tiki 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 tiki. Tahtoisitko sinnekin paeta? En. Sitähän äitisi ehdotti. Ellen, sä kaadut pädin. Tai joo, toi poika. Se silmät on levinnyt. Niin. Mä syön apinaa. Mäkin haluan. Et saa multa. Oikeesti? Ollaanko me perhe? Kyllä, olemme. Hei. Mulla on sulle asiaa. Mulla on sulle asiaa. Mitä asiaa? Tänne. Tule tänne. Ei, minä ei kolla. Tämä Ota kuvia, niin et kirjanpitäjälläkin olisi huvia. Sofia! Mullekin. Mennään äkkiä pesee hampaat. Mä just otin sissin. Miksi kiertää ikäneidolta viimeisetkin ilot? Oi. Toi polttaa tupakkaa. Niin polttaa, se varmaan kuolee tohon. Polttaja. Tänne sisään. Joo. Mä saatan käydä kyllä kakalla. Ehkä tehdään nyt päällä. Mä laitan sun ohjelman. No niin, mä nyt lopetan. Se video. Jos sun niska tulee. Se tulee. Ei tule. Tulee varmaan yhdeltä pois. Eikä tule paljon myöhemmin. Melkein silloin, kun te olette nukkumaan. Ja me 12:30 ruvetaan nukkumaan niin. Tule jo Emma. Emma. Emma, laita oikein.
Here is my brush. Pesu. Tää ei ole mun oikea hammas, koska tää on Ellen, miksi Ellen haistee? Mitä? Missä mun hammasharja on? Tossa. En mä sitä petteen laittanut. Mäkin haluan. Ai sä ei halua pönttöä sun. Ota liikaa. Ei noin paljon, ota ite. Ota sit. Ellen yrittää aiheuttaa kaikkea komediaa tänne. Että jotain tapahtuu sitä ja kaikki on se Ellen, hei nyt! Oho, kukaan käy Ellen Ellen? Älä kauraa! Sä et käy enää. Onko tässä vettä? Mä tiedän. Voi, mä käyn ihan Emma! Ei, se meni mun jauhettaan. Ei noin. Au! Emma! Se kuuluu nyt kiinalaisen. Niinpä. Mitä tässä on varmuutta? Hauskaa niin etuhammaisia. Mäkin just äsken. 3 nousi olevasti hammaisia. 3. Niin, eli ihan liian kauan. Aha, saa. Se tuli vähän ympärinkin jo. Mä lähden jo. Bye bitches. Bye bitches. Ai. Joo, pistän nää nyt tänne, kun mä näkyy kirketistä aamulla hampaitoista. Ootte liian crazy. Mut siis niinku, siinä mielessä meidän iskät on erilaisia, että te ootte niinku paljon hullumpia kuin meidän iskä. Ota nyt hetki, baby Barney. Mä en edes baba. Elellä on bokserit. Eikö siinä? Elellä on bokserit, kun se Ella unohti kaikki pikkarit, niin Elellä on bokserit. Niin, silloin se itkä. Mitä nyt sun? Ellen menee kakkaan. Ellen meni kakkiloe. Joo. Me ei tullut. Mä ollaan sitä... Vielä puoli tuntia. Ei me puolta tuntia Ai, Eikö tuota? No ei niin, koska mä en enää katso varmaan sitä, kun täältä tulee koira, jonka nimi on... Hei! Stop that! Emma oli Ellen on parantanut mun perhoon. Kaikki te varastelitte minun juttuja. Tämä on parempi. Tän kaamunukun. Koirat putoo aina selälleen tai kyljelleen tai mahalleen. Ja kissat jaloilleen, tosi fiksaa. Kato nyt, tässä on koira ja se meni Tää on ihan mahalleen huonosti. tai kyljelleen. Miksi teillä on tämmösiä peittoja? Ei, mä poikin. Mä tiedän mitä mä sanoin, mutta ei, tälle on liittana täytyy. Ai, te kuvaatte vielä, babies. Pissikädet. Ei, kun ne on ihan... No ei ole helppo ottaa sitä, kun
No voi ei nyt tää pytty ei mä jätin mun joukkoon. Seuraavat hiilis ruveta nukkumaan. Ehkä me voidaan puolen päästä. Eli 11. Silloin tulee iskä. Tu. 2 tuntia sitten nukkumaan. No, se oli täällä tyyliin 2 tuntia sitten jo siinä aikana. Senkin monsteri. Kun sä itse koko ajan häirit, kun otat mun pärin. Sä oot mun kateellesi. Niin, tää oli iso. Tää oli iso näyttö. Mulla on vaan tämmönen näyttö. Toi on mun puhelin. Eikä ole. Minua et sinä potkase. Kato tänne. Kato tänne, Sofia. Eikä se pesestä. Meillä on vielä puolet sipsiä. Sitten meillä on vielä puolet kärkkiä. Ja sitten mulla on vielä puolet kärkkiä. Täällä on vähän sipsiä ja hertmiksiä ja vertareita. Mä laitan tän mulle. Mä syön nyt kurkkupastillin. Oot sä maistanut tätä? Elle, miksi Mä otan sit uuden. En oo. me pestään hampaat. Niin, mut kyllä mä kurkkupasteli voin ottaa. Mä en edes koskenut siihen. Koskit, sä avasit sen. No niin, mutta mä en koskenut siihen, mitä sä syöt sä sen avatun Hei, missä mulla tuli? noin kutiamisherkkiä te molemmat? Ai joo, tässä mulla turjaan. Eikö toi sun iskään? Ei, kato, miksiköhän tää olisi mun iskäni? En tiedä, koska sen nimi on Ellen. Oikeesti, toi oli ihan pikkuinen hauska vitsi ja te naurat. Älä. Naapurit tulee se mummo. Kinnunen tulee. Ja BM. Beemi tulee ja Kinnunen tulee, kaikki tulee. Kysy naapurista oleva. Hops. Se ovessa lukee. Säikäi. Ja katsoks se kauppaa? Miksi tää on näin tyhmää? Mikä? Tämä peitto, mä en halua yhtään peittoa. Mitä sä teet? Mä olin sanonut, sä heität toi ohjelma pois. Arko täällä. Sofia. Mä olen täällä. Olin sanomassa Ellen. Mun puhelin. Hyvä. Sä heität banaanilta. Ei hello. Hello. Sieltä mummalta. Hello. Hello. Siltä mummalta. Mäkin haluan. Siltä porkkana mummalta. Niin kato. Mä pidän tää niinku. Ei. Chicken banana. Ellen, sä teet se ihan väärin. Me ollaan täällä sisällä. Chicken banana. Chicken banana. Okei, no niin, meikä nyt poistaa. Anna päästäkää mut pois. Emma, katsotaan se. Oota nyt hetki, kun mä oon on kurre. Eikö se loppuma? Ei kuin lyttä. No niin, nyt mä voin näyttää tätä mun kurre. keskittyä nyt kotiin tai just. 100 kurre seikkailija. Mitä bibulia? 100 kurre. 100 kurre. Mä tein Ellenille näin ja se oli... 100 kurre seikkailija. 100 kurre seikkailija. 100 kurre seikkailija.
Mä nyt lopetat. Ei, se on mun. Nyt lopetatte. Tää on nyt minun peli. Sattu kurre sekä. Sattu kurre. Tää oli hauskaa. Heittää tämmönen lumilus. Älä ota sitä. Ai nopea pelua. Sattu kurre sekä löytänyt. Daaliat ootte te. Sattu kurre sekä. Te ootte kolme. Oikeesti, ootteko kuunnella? Mitä? Satu seikkailee vessassa. Satu seikkailee Sofia Pillissä.